Otan tenderin ruptiin. Joo, ei se välittänytkään sit silencesta. Stunnasin. Tuolla on vittu full heloissa joku, vittu jossain säpissä tota. Ei vittu nyt tarvii ruptia. Ei ole. Ei ole. Hyvin. Nyt on säkkeleli. No voi nyt vitun raketit. Eikö se oo oikeesti tuota Vendorin moottia? Ei. Ota meillä oli hypeluudana. Nyt sit seinatkaa pensseleita. Sano sit kun backflipi tuli. Se on Niin. mennyt jo. Toi mun rupti tuli. Meni. Saat Ota vain seuraava, niin. ota seuraava, ota. Ja kun ehti se massa. Meni jo. Ringi on siinä maassa, ne on suuri osa käynyt jo siinä. Ite jos sit näyttää, siinä on slovit kikkoissa. Maastunnissa. Blokkaama. Joo, blokkaa vaan. Mä taidan vittu. Vittu! Älä ite kuole. Selvitti. Juomishype vittu. Älkää ottakaa ei Paljon. Noniin. Jaa. Ei sommen. No, Meni muka pottu se edellisellä. se vaan. Tai no. Oi. Olen kyydissä vittu. Time warppi on jäljellä vielä. Siis tässä Otetaan kohti tänne. otetaan mage. Tai siis mennään nyt eteenpäin vielä. Käytäs nyt tappaa jotain sit magepäkkiä vittu. Niin toi makepossi niin pitää aktivoitua, jos tosta ottaa noin. Joo. Oi vittu. Silleen, et se pystyy hyökkää. Pullasit sen. Ei kun Ei. sleepissä siellä. Niin se kukka. Eli jos me mennään tästä näin ja otetaan sit Joo, niinku... joku päkki. Uskomatonta regulointia. Vittu, Koska mu- ottakaa jo. Ei terää oo täällä. No, ottakaa jo. Mistiä vaan ja pullia. Mikä se on? Älkää ruttako sitä Dragon Spreadia tulee tästä seuraavana. Nyt. Nyt
ois 5 täkkiä, mä vittu, mä katson bossilla. No mennään bossille, otetaan nää messiä. Ei, venää 1 täkki. Se oli joku ennakoiva. Ai, tästä tulee vielä näin innoitu. Tulee vielä sporekki, Jätkät kusettaa korvat heilaan. Mennään bossille. No mä menen siihen. Dragonspeed bossille hype. Onko? Ei, kun mulla on Brampeli otettavaa. Se on vähän parempi. Rehellinen Shen. Rangedi keskelle, jos ette halua mitään ylimääräistä läiskiä. Brampelin dulmus. Mikä vittu mä oon tässä bossilla ama? Vaan kolaa. Hiili. Mä voin ottaa seuraava hiili. Mä voin ottaa vieläkin seuraava hiili. Kola nyt vittuun täältä. Hei, kola nyt loppuun vaan. Älkää lopettako depsiä siihen kolaan. Ottakaa telua. Tonikkaa tai jotain. Nyt katso. Ottakaa telua, mutta älkää Mä oon käyttänyt. ruptako Brampelia, jos tulee. Muuten saa ruptaa. Ruptia vaan näihin naturebrätteihin. Ja otetaan nahan Otan. deruffi, ei sitä saa vittua. Ei saakaan, se on physical damage. Mä otan Invel sitten nyt. Mä otan manoa. Vittu, oli kyllä mä lähellä. Jep. Mäkin otan kyllä luuda, jos sit lähdetään. Menoja. Tremabol. Mä menen osas. Muut lukee tätä ädiä. Pitäisikö oikein ädeitä tänne bossiin? Ei nyt hirveen hevostelua alkaa heti. Vittu mua No läikettä. tässähän niitä olisi hyvä tappaa. Lukekaa Spideria muut. Mitä mä tässä teen koko ajan? Hyvä. Kitee Kysymys mieluummin kuuluu. tänne päin. Remaa Ei mihin sinne sä päin. roadrangeet hiileri huomaa, Niin, ettei ja oo se arena kitee väärään vastaan. suuntaan. Se kitee väärään suuntaan. Haittaa nyt vittu. No en mä niitä saa, jos sä viet ne tonne musta kauemmaksi. Trema alkaa kiihtymään vähän. Ihan siistiä kuulla, että Tremaa raivostuu. Ja siistii, siinä olisi joku rageja. Niinku Tremaa, no mietin nyt vittu. Se ei ikinä puhu mitään. Mieti kun saisit Jayirin tänne huutamaan. Se on kuultu jo monta Mollaamaan. kertaa vittu. Mieti kun se alkais mollaamaan ihan vittu. Se on niin kuultu, että sitä ei... Tulisiko Se- sieltä jotain vitun se- paskaa ja kaikkea? Se osaa kyllä niinku servata ihmisen Jep. kuin ihmisen tyyli. Siis sanoiko se ihan niinku pokerina vaan jotain vitun Se sanoo paskaa niin ja pokerina. L2P Sanoo, ja... sanoo, kyllä. Se sanoo ihan suoraan, että vittu et opettele pelaajia. En mä ainakaan kenellekään halus sanoa noin. No niin, se on pakko sanoa, sillä akatemia pärjäs. Jengin oli pakko pelata hyvin, tai tuli monoa vittu. Se on kyllä aika raffia, kun tulee G-kin, kun se pelaa hyvin. No kyllä siitä aika nopea repli lähti, jos johonkin joku... Siis Rata veti... Sulhorakki ei ollut Ei edes ratan proge. tarvinnut monta. Häh? Siis ei ollut edes proge, vaan niinku farmitappuksi Sulhorakille mä olin mukana. Vittu Vähän mä muistan kun Ratallekin huudettiin Rataa, vittu sä oot huono pelaaja. Rataa, vittu kato itses, kato Rata ittees. Vittu se tylytti sitä välillä. Onko se ikinä vetänyt siinä Corndogilla, kun se on hypettänyt, niin vetänyt sinne lammikko itseensä? No, tappanut killing spree. Älä vie pois krystallista. Huomaa, että ei oo areenaa pelattu. Jep. Ai tässä on bossi joo. Deep side. Sai. Mitä aina mä depsaan tän boss? Polyysi. Jep. Katsotaan onko action baareja. Mä seuraan Gretchen. Ei. Jos sillä loppuu toi castiminen, niin se on action, se on silloin spellbookissa. Onko se onko se silleen, että sen pystyy niinku... Polyyn. Nyt Polyyt vaan. No niin. Nyt vaan. Joo. Nyt vaan polyyt ja jatkaa vaan pomoa. Ei ollu spellbook. No ei kai nyt voi olla. Miksi ei voi? No ei mitään poly voi pitää Magel Action baareissa. Vaareissa. Niin ei voi. Ei vaan siis spell. Voi pitää kaikki spelle.
Ei mulla pölyä ole, mutta mulla on Frostbolt ja Aislan se spellbookissa. Jep, vittu sanotte Gladul. Vetäkää näillä luudilla, tai ihan vitusti nopeampaa mennä. Niin. Tässä, eiks tässä tuu se hevonen? Hacks. Ei mehän Okei, lakata tästä otettiin nää ja... Niin, no tulee tässä silti Viistäkin. aika hevospullo. No tulee. 5 stack hype. Ottakaa yksi Menkää vaan, mä oon täällä takan sit, mut menkää vaan. Ottakaa toi... Mä tuun Lex Switch sinne vähän ajan päästä. Siihen menee ringi. Okei, Lex vippaa. Vittuna on helppo pelata. Dispellas. Saatana. Ei se oli... Toi Black Hole spawnasi siihen suoraan mun alle, niin se oli äkäinen tonikki, joka pelasti. Vihanen tonikki. No, you can't. Ei. Fine. They can. Mulla olisiko joku bossi? Joo. No bar. Ei se haittaa. No. Manat melkein. Jos se mitään hirveettä maa. Sueni tulille. Deeps Hype tuli CD. Will burn away the contagion. Mulla ei oo vielä CD. Ei vittu ei imperuttasi. Älkää tätä rupteekko. Paralyysi ei saa ruptata. Juu. Nyt tulee CD. Pystyt sä paikalla? Joo, jos hypitte sitten. Ton verran muista olla luottoa, että se vetää priina ton kukuun. No ajattelin vaan, että kun sä oot ainut, ketä ei pysty kästään liikaa. Ei, mä kävin kaikki Icy Flowsit. Tää on rupti. No ei sitä järkeä. Se oli vitsi. Diffusella tästä läpi 0 damitsia. Mä oon Asliinissa, missä sä olit? Mitä? En mä vittukin. Ei. Take you too. Tappakaa se Ja johtaja. Fireball. Oh, Falling damage. Fireball. Ai ei! Ei. Äkki ylös niinku noppa puoleen. Spore makee vaan paskaksi. Vouhotus. Nosta muista. Mä nostin yhtä remaa. Vouhotuksen pitää nostaa, mutta... Mä otan linkkarille Tremo. No niin, antakaa mä nyt otan Vahva. Dragonbreathin. Toimiks? Joo, ota kerrankin sen nyt. Vittu Mennään ruokaa. tuonne Ota, ovelle. mä laitan revivaliin. Mennään tonne ovelle. Kauhea. Mä krippaan takaa? sen. Joku rangeruttaa, jonka jälkeen jostain sisään. Mitä? Joku ampuu Niin. täällä mua vieläkin vittu. No niin. Sitten on rangerupti vai? Rangerupti. Joo, se onkin menoja. Me. Meillä ei ois lustia vielä resetannut. Ei se haittaa. Sul Mulla on putoos. Dragonbreath. Ei oo 20 sekuntia. Terä muista Okei, mitä mut se- kaikki sinne sivulle. Rangerit Joo, ja melee joo, depsit sinne sivulle. Or it can escape. Minne sivulle? Mitä vittu? Tänne Terve, mene, oikein tänne terve, mene, oikein. tänne minne mä menen. Terä, vittu, Noniin. lopuksi. Ei lyömään. lyö. Noniin. No voi, olit Piaru Saharaa. Mä käännyin. Quickly, run towards the flames. It's reviving the little one. Tää juoks. Tarviks mun juosta? Ei varmaan. Ei. Mene Oh, nelisulta. Mitä? Ei kun mennään samaan päältä. No ei se mitään, saatiin kaikki. Mä kävin juoksemaan täältä puolelta. Want to die here? Move. Vittu kun toi nyt tulis tuoltahan tulee. Tunnis. We are Joo. lost. Missä Mä voin vitus? detata sen. Tuolla. Mä voin detata sen. Sitten kun ei nähnyt sitä, mistä on tossa niin paljon Akro hukkasessa. Mä vois tunnata tänne nää paskat. Tulee hyvin prokkeja. Toista pulloa sisään. Kukuuni. The vines are overtaking everything.
Tuolla on pukkii vielä. No, bossi vaan ton. Terä, pistä se tulee. No se on nyt. Want to die here? Nyt se taas kääntyy. Kolossus vastaan. Tää on ihan vitusti aikaa. Joo, lopettakaa Deps. Jep, katsotaanko Terä hakee sen Dragon Spreadin vielä tähän loppuun. Se on aika hieno viimeistely. Dragon Spreadillä killing vitusti. Miten tää on näin helppo insla oikeesti? Siitä tuli nyt on kaikki Goldilla. Tää on kyllä yksi helpoimmista instaista mun mielestä nykyään, mutta ehkä se on sen takia, että me ollaan juostu niin vitusti. Siis meikä topin tää vittu.